No niin, S-puolustaja Valtteri Parikka, loppu hyvin, kaikki hyvin, jatkoaika voitto Tepsistä, minkälainen matsi oli? No ekas erä oltiin kyllä ihan purjeessa ja ei, tai se johtui lähinnä siitä, että ei pelattu sitä omaa peliä ja lähdettiin vähän sooloilemaan ja lähti niinku siihen mukaan mitä kaveri halusi, että semmoista päästä päähän vastahyökkäyspeliin ja sitten toiseen erään saatiin kyllä tosi hyvä parannus, toinen erä oli hyvä peli meiltä ja hallittiin se ihan kokonaan ja kolmas erä sitten taas paljon jäähyjä ja kaveri sai siinä YV:llä tehtyä kaksi maalia, toinen vähän pomppii siitä meidän pakkien niinku taisi mennä pakista tai omasta pelaajasta sisään, että vähän huono turi, mutta saatiin sitten onneksi tasoitettua ja jatkoajalla vielä kuitenkin kaksi pistettä, että ihan loppujen lopuksi ihan hyvä tuo kaksi pistettä kuitenkin. Pahoja onnistumisia kaverille siinä kolmannen erän alussa ylivoimalla. Usko ei kuitenkaan siitä horjunut. No ei, että kyllä me tiedettiin, että kun mekin jaksetaan vaan sit painaa sinne hyökkäyspäähän, niin kyllä siitä rupeaa tulee meillekin sitä ylivoimaa. Et siinä tuli kyllä aika paljon, varsinkin Tepsi saa sitä YV:tä siihen kolmannen erän alkuun kyllä jotenkin monta. Ja sitten jaksettiin painaa, niin saatiin mekin niitä ja sieltä sitten tasoitus sitä kautta. Rikko noista peliä, paljon jäähyjä. Miten mielestäsi tuomarit tänään onnistui? No en mä noihin tuomareihin oikein jaksa ottaa kantaa, kun en mä muutenkaan välitä siitä, että mitä ne siellä työskentelee. Antaa niitten hoitaa oma hommansa, että kyllä ne varmaan yrittää parhaansa, mutta... Tiistai-peliksi kuitenkin aika paljon tunnetta mukana. Mistä se johtui? Vaikea sanoa, että oltiin kuitenkin aamulla huomasi, että hyvä lataus oli ja sitten oli taas katsojiakin ja yleensä piti hyvää meteliä, että saatiin kyllä ihan hyvä tunnelma halliin ja ihan yllättävän paljon katsojia ja sitä kautta tunnetta ja sitten aina kun saadaan taklauksia tietysti niin sytyttää yleisöä ja se niin kuin sytyttää sitä kautta meitä lisää, että se on ihan hyvä homma. Miten onnistuit mielestäsi tänään henkilökohtaisella tasolla? No semmonen ihan ok peli, että tietysti aina pystyy parantamaan ja sit varsinkin siinä, oliko se niitä eka maali, niin vähän semmonen epäselvä tilanne, että siinä olisi voinut vähän pelaa paremmin ja ehkä ei olisi tullut maaliin tai sitten, mutta ne nyt on semmoisia, että turhaa oikeastaan miettiä sillä niin pelin jälkeen enää mitä henkilökohtaisia. Lähtee sen positiivisen kautta, että mitä hyvää sieltä löytyy ja rakentaa sitä kautta vaan paremmaksi ja paremmaksi koko ajan. Entäs koko alkukausi henkilökohtaisella tasolla olet tehnyt tuloa tänne SM-liigaan tässä alkukauden aikana? Edellisessä kotipelissä syntyi uran ensimmäinen liigamaali. Oletko tyytyväinen siihen, mitä tämä alkukausi on sujunut? Joo, että mulla on koko ajan sellainen hyvä itseluottamus ja semmoinen, että alkuun ihan ekoispeleissä ei päässyt pelaamaan, mutta just semmoinen, että jaksaa vaan kärsivällisesti ja sitten kun tulee se oma paikka, niin näyttää se oma osaamisen ja sitä kautta aina niin kuin peli tulee semmoista varmuutta tietysti lisää, että pitää vaan pystyä säilyttämään tasaisuus ja mun mielestä me niin kuin yleisesti katsoen niin kyllä hyvin mennyt pelit ja sitten muutenkin semmoinen itseluottamus on hyvä, että pystyy pelaamaan ja uskaltaa pelaa. Että ei niinku pelkää sitä, että jos nyt tuosta tulee virhe, niin sitten on vilti. Sit pitää vasta oma juttu ja ohjaa. Mäkin olen sillä, että mä tykkään pelaa kiekunkaan ja avaa peliä, niin sitä kautta tuoda tähän joukkoeseen niin kuin se oma ruutu. Viikonloppuna sitten back to back sarja Tampereen Ilvestä vastaan, eli perjantaina Hakametsässä ja sitten lauantaina Isomäessä kotimatsi. Minkälainen piristysruiske, tällainen pienimuotoinen, ehkä vähän playoff-henkinen kohtaamispari on tähän syksyyn? No kyllä se on hyvä ja varsinkin Ilves on ollut tosi kova ainakin tästä alkukaudesta tai tuossa sarjaakin. Ja kyllä se on mun mielestä ihan hieno juttu ja päästään perjantai pelaa ja sitten lauantai vielä päästään pelaa täällä. Saadaan varmasti yleisö halliin ja sitä kautta meidän pitää myös pystyä näyttämään niille, ettei ne ole tullut turhaan tänne halliin. Kyllä mä ainakin tykkään, että päästään pelaamaan taas peräkkäisin päivänä sama joukko, niin se tuo semmoisen oman pienen kiimansa siihen.
Okei, kiitoksia haastattelusta ja tsemppiä. Ja lisää vaan maaleja, Valtteri Parikka. Kiitos.